Tuotekehitystyössä Kempillä ehkä hienoin ominaisuus on se, että tuotekehitysprosessi toteutetaan alusta loppuun ja siinä pääsee olemaan mukana ihan ideointivaiheesta siihen, että varsinainen tuote on sun kädessä. Sen jälkeen tuotetta testataan, tehdään parannuksia ja loppupelissä lanseerauksen myötä pääsee kokeilemaan valmista tuotetta, mikä on sun oma suunnittelema ainakin joltain osin. Että projektit on todella kokonaisvaltaisia. Jollain tavalla mulle on merkityksellisintä just se oman kädenjäljen näkeminen, koska taustat on käytännön läheisessä työssä ja mä oon tottunut tekemään asioita, missä pääsee näkemään työn lopputuloksen. Ja se, että tuotekehitystyö voi olla samanlaista, on mun mielestä älyttömän hieno asia.